Perusopetukseen siirtymisen jälkeen ei näin isoa muutosta ole ollut. Että digitaalisuus tulee, haluttiin taikka ei, se on ihan tosiasia. Ja se pakottaa opettajat muuttumaan. Ja niin kuin omassa yhteisössä ollaan pitkään tehty tätä työtä, että me ollaan mietitty, että mitä se tulevaisuus, miten se haastaa meidät. Mitä tarvittaisiin aikaa? Se on ensimmäinen asia, että tarvitaan aikaa. On turha kuvitella, että tämä uusi opettajuus, joka nyt tulee ja koulu muuttuu, tarvitaan yhteissuunnittelua, niin se ei voi enää perustua tähän, että opettajan palkkaus tai aika menee sen mukaisesti, kuinka monta tuntia hän opettaa. Kuka sanoo, että johonkin asiaan pitää mennä kappale kerrallaan hirveän pitkä aika, että voidaan yhdistellä asioita. Ja se, että voidaan esimerkiksi yläkoulun puolella aineenopettajan järjestelmässä yhdistellä niitä asioita, että sitä aikaa saadaan, niin siihen tarvitaan just sitä yhteissuunnitteluaikaa. Ja me ollaan lähdetty omassa koulussa ainakin tätä näiden monialaisten oppimiskokonaisuuksien kautta hakemaan. Ja jokainen opettaja voisi tuoda mukanaan siihen, kun on joku aihekokonaisuus, sen oman aineensa, sen kautta, eikä mietittäisikään niin, että kuuluuko tämä nyt biologiaa vai fysiikkaa ja kemiaa. Niin sitä voisi miettiä useamman aineen kannalta, että mitä se voisi tarkoittaa mun aineeni kannalta. Ja sillä kurin saataisiin sitä aikaa ja että oppilaat saisi keskittyä tiettyihin asioihin ja tehdä yksiä asioita, eikä tarvitsikaan niin miettiä, että nyt tämä on biologian tunnilla nämä ja kemian tunnilla tämä. Mutta no yleisesti ottaa, että se tarkoittaa sitä, että opettajien pitää tehdä yhteistyötä. Ja pikkusen mua huolestuttaa nyt tämäkin, että vieläkin puhutaan vähän, niin kuin vaikka nyt toimintakulttuurista puhutaan uudessa opetussuunnitelmassa, niin joka tapauksessa vähän kuitenkin mietitään niitä sisältöjä. Ja mua hiukan pelottaa kuitenkin, että mietitään biologian sisältöjä ja kemian sisältöjä, että tässäkin tarvitsisi olla se, että ylitettäisiin näitä rajoja. Miten niitä voidaan, että tästä me ollaan lähdetty ihan, että avataan oikeasti ne sisällöt. Ja sitten jokainen aineenopettaja voi miettiä, että mitä mun osaamisella voidaan tuoda tähän kokonaisuuteen.